Parmilta nyt kuoli hiileri. Ei nyt tulee totta. Parmilta nyt, ei ST:tä nyt kuoli hiileri. Seurakkaa meitse. PSL Seurakkaa. koskuu. Yes. Mannina tuu. Tätä kautta. Sillalta tulee nyt joku 6-7. Joo, ne kerääntyy siinä silloin. Flagilla on. Tuu vaan mun vessassa. Mennä. Hyi vi. Tätä mennä BS-lippu nyt, siinä on Tää on riskimuovi, käppää. mut tuu. Mennä. Tää oli ehkä rookue. Jos joku ottaa muhun kiinni, niin älä hyökkää siihen. Mä heitän siihen Magic Dust. Mä heitän kans. Mulla on kans lippu auki. Okei, hyvä, me saatiin tai pidetään. Joo, herätään. Vittu hyvä. Vittu, vihane! Vittu me näytettiin GM. Mut meneekö BS? Menee. Ei, joku sai sinne Mä saan ton tapettua. Ei jättää vielä mulle.